No niin, tervetuloa seuraamaan tätä demonstraatiota Hyperdrink-ohjelmasta. Tää on tämmönen tässä osoitteessa tällä hetkellä hyperdrink.co. Ja tää on niin kuin netissä, mutta tän samassa applikaationa Play Storesta. Tässä onkin itse asiassa valmis viesti täällä jo, joka on ei kovinkaan järkevä, mutta näitä viestejä laitetaan tähän laatikkoon esimerkiksi kirjoittamalla viesti ja niin poispäin. Tähän voi laittaa esimerkiksi otsikko, jos haluaa. Sitten painetaan tätä sendiä, niin se tulee tänne uusimpia. Jos tää nappi on tämmöisessä tilassa, niin se kelautuu tähän alkuun, muuten se pysyy siinä kohtaa, missä se oli silloin ennen sitä viestiä. Sitten tähän laatikkoon, tähän siis, niin siihen voi laittaa esimerkiksi huoneen nimen, jos me kirjoitan siihen nyt vaikka huone, niin mä laitan tätä go or create room, niin se kysyy sitten täällä alhaalla, että haluais mä jättää viestiin, mikä mulla on tossa, niin tähän sivulle, mistä mä lähden, mutta mä laitan nyt no, ja sit se vaan siirtyy sinne huoneeseen nimeltä huone, ja tänne voi sitten hävätä omat juttuunsa. Ja tuot voi valita tiedoston. Kun se tiedosto tulee valittuun, niin se tulee tonne. Pieni kuvake. Sitten vaan sendiä, niin se kuva tulee tänne. Ja nyt se tuli itse asiassa ton huonetekstin kanssa, koska niin. Tää on bugi. No joo, mut mä korjaan sen. Se huone jäi tohon vielä roikkumaan, kun mä tulin tähän huoneeseen, niin ei saisi olla. No se tuli tämmöisenä tupluviestinä, se kuuluu tulla silloin, kun täällä on tekstiä näistä tästä tai tässä kentässä. Niin, jos mä laitan silloin kuvaan, niin siinä käy näin, että se tulee tää yhteyteen, tän tekstiyhteyteen, kun täällä on tää kuva ja tää samaan aikaan. Tosta se poistaa sen kuvan ja sitä ei oo, siinä voi kirjoittaa vaan tekstin. Sitten tähän voi laittaa YouTube-linkkejä, mikä on vähän hankalaa. Tossa jos on niinku applikaatiosta tai sit tuolla netissä kännykän kanssa, koska pitää mennä työpöytäpuolelle siinä selaimessa, jos ei osaa, niin sitten ei osaa. Milla nauttii Vinterissä säästyvän rahan komeasta kilinästä ja mahtavista löydöistä Koksan on linki. Lataa Vinted nyt. Täällä on HTTP-salkunen, tai sit se voi olla toi loppukoodi, mikä on tuolla toi on-merkin jälkeen, mut se on se niin kutsuttu YouTube ID, sekin kelpaa sinne. Mut nää jotenkin ei oikein toimi mun mielestä kuin tässä työpöytäversio linkeissä, ainakin mun kokemuksen mukaan. Ja nyt laitan tänne send, niin se tekee tänne YouTube-video. Se ei lähde käyntiin, mutta jos mä laitan tän napin tämmöiseksi neliöksi ja laitan sama videon vaikka nyt sit viestinkaa, niin kun tää on tää autoplay päällä, niin niin se pitäisi lähteä itsellään käyntiin se video. Pointti tässä on esimerkiksi se, että jos kuuntelee sitä striiminä, niin uudet videot alkaa aina soimaan itsellään, jos joku niitä laittaa.
Sitten tässä voi käyttää nettiradioa. Mä oon käyttänyt tämmöistä hakukoneet. Niin, jos mä kopioin täältä linkin nyt. Tää pitää olla tämmönen joku tietty linkki. Oikeanlainen nettiradiolinkki, niin ne kyllä toimii. Mut sit se laitetaan kanssa tohon samaan boksiin, mihin toi YouTube laitetaan tähän näin. Ja niin. Mä vähän zoomailen. Niin se tulee tohon. Ja siitä laitetaan webradio. Ja itse asiassa toi kannattaa ottaa pois päältä. Se YouTube nyt voisi sammuttaa sieltä. Sitten pannaan tätä webradioa. Niin sieltä alkaa webradio. Ja sen saa pois tosta sitten taas päälle taas sitä. Ja sitä voi vaihdella ja se voi vaihtaa kuka vaan aina sen, mikä sen sillä hetken niinku soi. Sitten tässä on aikajana. Ja sitten täällä on tää puoli, mihin saa mikä on kännykällä aika paljon näppärämpi ehkä. No tähän saa lyhyitä ääniviestejä. Se pyytää multa, että sallit tää. Noniin. Sitten tuli varmaan jotain. Se pitää tolleen painaa sit toisen kerran. Sallit tää. Noniin. Sitten tuli varmaan jotain. Niin se lähettää lyhyitä ääniviestejä täällä ja ne kuuluu sit kaikki ketä siinä huoneessa. Ja sitten on nää näppäimet. Se taas kysyy täältä. Niin. Täällä voi ottaa sit joko tämmöistä semiliikkuvaa kuvaa. Tai sitten snapshotteja. Ja nää menee sille jännästi, että kaikki voi rämplätä tänne samaan kanavaan näitä niinku, mikä on siinä huoneessa, niin näitä kuvia ja videoita niinku menee oikeastaan päällekkäin sit sinne. Et se on aika kaoottista, jos siitä on hirveästi samaan aikaan, mutta ne tulee niinku samaan linjaan kaikki. Ja sit klikkaamalla tähän tai koskettamalla tähän, niin pääsee takaisin tänne näkymään. Itse asiassa mä olisin just, että toi päivittänyt. Tää on nyt se versio, mikä on niin ei ole varsinainen sama versio kuin päivitin uudestaan. Nyt se on päivittänyt se. Täällä on tämmönen uusi ominaisuus, joka ei ole tossa kännykkäversiossa. Niin tän kun laittaa näin, niin jos on vaan se asetus päällä, niin mitä kirjoittaa tähän ja mitä viestiä tulee sisään, niin se niinku bla bla bla. Puhuu sen, että nämä viestit tulee tämmöisenä, jos joku lähettää niitä tänne myös, niin ne kuuluu tommosena. En tiedä, onko tässä mitään muuta enää. Siinä oikeastaan olikin, tuntui vielä toi linkki tossa, että sä voit niinku kirjoittaa sen linkin tähän ja näin ja mennä toi go to link, niin se avaa täältä uuden välillä tietokoneella ja nois muissa sit availee kaikkea kanssa, mutta niin
ehkä se applikaatio on kaikista varmin vaihtoehto Androidille. iOS ei oikein osaa käyttää tätä ohjelmaa ollenkaan netissä, eikä niin siis hyvin ainakaan, että tietyt toiminnot tää pois. Että on vähän tämmönen PC ja Android juttu. Applikaatio on ihan hyvä, ainakin tällä hetkellä mun mielestä toimii. Pistä siitä jotain näitä screenshotteja tai meininkiä vähän kanssa. Mä tiedän onko mun mitään muuta tässä enää. Mä näytin ton YouTube ja kaikki noi systeemit. That's it basically. Tuolla on vielä full screen, mikä olisi kannattanut varmaan pistää alun perinkin jo päälle. Vähän hienon näköinen. Mut siis tämmönen tää nyt on PC:lle, tää on aika pieni tää ruutu tässä, tai siis tommonen niinku kapea, mutta kännykällä se on ehkä vähän parempi. Okei, tässä oli tää selostus nyt tästä, että tässä oli nämä ohjeet ja silleen tästä ohjelmasta. Tää on jonkunnäköinen sosiaalinen media ja media playeri samaan aikaan, että tämmösen on tullut sitten tehtyä. Ei tää nyt kukaan oikeastaan käy. Aika uusi projekti ja täytyy nyt katsoa sitten. Tämmöstä.